Tervetuloa seuraamaan meidän sähköautoreissua Eurooppaan. Nukumme henkilöautossa ja mukana kulkee sähkömaastopyörät. Edellisessä jaksossa nousimme Korkea-Tatralla vuorelle ja Itävallassa yövyimme viinitilalla sekä kävimme bike parkissa. Ennen Italian rajaa kannatti ladata akku täyteen Äslingissä reissun ehkä viehättävimmällä latausasemalla, sillä Italia on jopa Puolaakin kalliimpi paikka ladata autoa. Sähkö on sinänsä maassa halpaa, mutta latausasemilla hinta on 10-kertainen. Päädyimme myöhäisillasta Bruneckiin kiipeilemään ennen sulkemisaikaa vielä tunniksi, ja samalla pääsimme suihkuun. Kysyin Teslan omistajalta, onko lataukseen hintavinkkejä, mutta lataavat täälläkin tietysti kotona järkevään hintaan. Yöksi jäimme hallin pysäköintialueelle jälleen kerran sateisessa säässä. Ukonlaulun aikaan lähdimme kohti yhtä Dolomiittien kuuluisimpia kohteita, Lago di Braiesia. Pysäköinti voi maksaa useita kymmeniä euroja, joten jätimme auton ilmaiseen parkkiin vähän kauemmas ja kävelimme kivaa polkua kohti järveä. Järvellä avautuivat älyttömän hienot maisemat. Soutuveneen saisi vuokralle 50 eurolla 3 vartiksi. Myöhemmin kuulimme toisaalla, miten jotkut olivat maksaneet 200 euroa, kun olivat aamun ensimmäiset järvellä. Järvelle kannattaa ehdottomasti tulla aikaisin ennen turistimassojen ja bussilastien saapumista. Tämä olikin meille merkki siitä, että on aika lähteä. Seuraavaksi suuntasimme kohti Lago di Misurina-järveä ja Camping alla Baita leirintäaluetta. Normaali leirintäalueiden hintataso Italiassa on noin 40 euroa yö, eli sama kuin Slovakian hotellimme. Vaimo oli netistä bongannut, että muutenkin halpa leirintäalue oli nyt suihkujen korjauksen ajan puoleen hintaan, eli 12 euroa yö. Päätimme siis ottaa paikan tukikohdaksi seuraavaksi 3 yöksi. Leirintäalueella ei ollut auton latausmahdollisuutta, sillä sallittu maksimi on 2 ampeeria ja auton laturi tarvitsee vähintään 6 ampeeria. Käytämme myös sähköä yöpymiseen ja tiesimme, että Dolomiitit tulisi olemaan latauksen osalta haastava. Ensimmäistä kertaa reissussa lataus ei onnistunut läheisellä laturilla. Toinen EV6 latasi ennen meitä samasta pistokkeesta, mutta me yritimme käyttää appia, jonka kautta hinta olisi lähes puolet halvempi. Yli 70 sentin kilowattituntihintoja emme alkaisi maksamaan. Siispä laskettelimme Cortinadan Pezzoon syömään ja Enel X 50 kilowatin laturille, joka olikin yksi alueen harvoista ja tehokkaimmista, jossa lataus onnistui Vroom-appillä. Tämä appilöytö olikin Italian osalta pelastus. Lähdimme vielä samana päivänä pyörillä ylös kohti Dolomiittien kuuluisinta vaellusreittiä, mutta sen reitin aika olisi vasta huomenna. Autolla tiemaksu on 30 euroa ja 12 tunnin sisällä pitää poistua tai joutuu maksamaan lisää. Pyörillä reitti on ilmainen, ainakin jos ei lasketa alas tullessa tuhoutuneita jarrupaloja ja täysin käyrää jarrulevyä. Toki olihan levy jo elämää nähnyt. Pikkuhiljaa sitä alkoi ymmärtämään, miten jyrkkiä ja pitkiä nämä mäet täällä ovat kotoiseen pannukakkuun verrattuna. Maisema hävisi hetkessä pilveen ja loi meille mystistä tunnelmaa. Tänään menisimme Cadini di Misurina näköalapaikalle, joka osoittautuu aivan uskomattomaksi helmeksi ja hieno päätös jo muutenkin mahtavalle päivälle.
Lopulta pilvet väistyivät ja tarjolle aukesi sellainen näköala, että ei ole todellista. Reissun hienoin päivä on tässä. Seuraavana päivänä soitimme pyörähuoltoon, joka olikin maanantaisin kiinni, eli päätimme lähteä samalle tielle uudestaan kohti Trecime di Lavaredo 10 kilometrin vaellusreittiä, joka lienee Dolomiittien kuuluisin. Alas tullessa pitää vaan körötellä eikä pahtaa 60. Etujarru sentään vielä toimii. Eilinen päivä oli niin tajuttoman hieno, että reitti ei jotenkin ihan samalla tavalla sykähdyttänyt, vaikka kyllähän täälläkin kaunista oli. Seuraavana aamuna suuntasimme jälleen Cortinaan viemään pyörän huoltoon ja jäimme pyörimään sinne. 2 muuta Enel X-latausasemaa oli kokonaan pois käytöstä tapahtumien sekä työmaan takia pidemmän aikaa, eli käytössä olevat asemat olivat vähissä. Samalla asemalla kuitenkin latasimme jälleen, tällä kertaa Type 2 kaapelilla vähän halvemmalla hinnalla kuin aiemmin. Täysipysäköintialue oli lataajille ilmainen. Palasimme leirintäalueelle ja kokeilimme 10 litran retkisuihkua, joka osoittautui mainioksi. Menee erittäin pieneen tilaan ja vesimäärä riitti hyvin molempien peseytymiseen. Luvassa oli myös pyykkihuoltoa ja nautiskelimme viiniä retkituoleissa. Tie ylös oli suljettu, koska Trecime di Lavaredon 700 parkkipaikkaa olivat täynnä ja ihmiset jonottivat busseihin. Kiersimme myös kauniin Misurina-järven ravintolassa käynnin yhteydessä. Kolmannen leirintäalueyön jälkeen haimme pyörän Cortinasta Due pyöräliikkeestä. Palvelu pelasi ja pyörä tuli kuntoon. Olin kuitenkin kadottanut Thulen Carbon Protector kumilirpakkeen, joten pengoimme auton ja palasimme leirintäalueelle, mutta ei löytynyt sieltäkään. Takaisin Cortinassa vaimo bongasi osan valokuvasta telineen urassa. No, ajettiin vielä kerran sama reitti uudelleen etsien maassa lojuvaa kumipalaa. Ei löytynyt. Mitä tuolla osalla muutenkaan oikeasti tekee? Edestakaisen sahauksen jälkeen oli aika suunnata kohti Cinque Torria, tutulla kaavalla, autoparkkiin ja pyörillä kohti korkeuksia. Cinque Torri oli myös hieno paikka. Historiaa ensimmäisen maailmansodan ajalta ja kauniita maisemia. Ehdottomasti käymisen arvoinen.
Seuraavassa jaksossa eeppinen Sellaronda maastopyöräreitti, huikea Seseda, pyöräillään Gardalla ja tutkitaan Naton hylättyä viestintäasemaa.